Morjesta, moi, meikäläinen on Ämmärpalikka. Ja tänään mä ajattelin puhua vähän leluteollisuudesta. Anteeksi tää valotus, tossa on tosi kynttilä. Tuo verhot on vähän. Odottakaa hetki, palaan pian. Okei, mä en saanut niitä mitenkään, mä yritän olla tossa auringon edessä. Joo, elikkä leluteollisuus. Se on mennyt ihan oudoksi. Mietitään nyt vaikka tek-tekit. Niitä on mainostettu, että ne on kauhean hyviä, mutta kestikö ne kauan? Ei. Tai sitten tämä, että jotkut lelut on hyviä, mutta koska ne julkaistaan siinä niinku silleen, että ei kenelläkään ole vaan niinku varaa ja ne maksaa niin paljon. Sitten kun niitä ei kukaan osta, niin ne otetaan pois markkinoilta. Sitten esimerkiksi äskenkin, kun mulla on mennyt yksi semmonen niinku autorikki. Tai semmonen, ei se ole mennyt rikki, mutta siinä on yksi osa hukassa. Niin sitten niitä ei enää saa mistään. Tai no saa varmaan jostakin ulkomailta, mutta niin kuin Suomesta ei saa. Mä oon tosiaan nyt mökillä ja tää mökki on Ruotsissa. Mä oon todennäköisesti tullut jo kotiin silloin, kun tää video on YouTubessa. Tai no miten niin todennäköisesti. Mähän tuun kotiin just silloin, kun mä julkaisin tämän videon. Ja tässä ei pitäisi mennä kovin kauan. Niin. Se on ihan hauskaa, että tehdään uusia leluja. Mutta ne kestää vaan niin hitsin. Ne ei kestäisi pitkään ne lelut. Joten mä yritän nyt katsoa kameraa, mutta kun se ei välillä ihan onnistu. Koska mun kamera on tossa. Niin mä nyt katson siis tuossa noin. Mä katson tuota näyttöä. Niin. Siis se on aika turhauttavaa välillä, kun niitä leluja ei vaan ole missään ikinä. Koskaan. Enää. Myynnissä. Tää ei oo mikään rakevideo, mä vaan otan kantaa tähän asiaan. Ja tiedän, ei oo tänään. Ja sitten vielä vähän ilmoitusasiaa, eli ylimääräiset uutiset. Miksi tuo näyttää heiluu, kun mä teen näin? Joo, niin sitä vielä vaan, että mun kuvauspäivä on nykyään. Täällä on 2 kuvauspäivää, milloin mä teen videota aika varmasti. On tuo perjantai tai lauantai. Sunnuntaina ei tule videota, koska mun pitää tehdä kaikkea muuta kivaa. Vaikka se olekaan kivaa, mitä mä sunnuntaina teen. Mutta niin. Ja jos tulee maanantaina video, niin se on joku maiden kaltainen asia. Aika varmasti ja tällainen, joten niin. On mulla vielä asiaa näistä asioista. Esim. Vaikka tämä Suomi-Venäjä-ottelu, niin kuin jääkiekkosta puhutaan nyt Suomi-Venäjä-ottelu ja Tsekki-ottelu. Ne tuomarit, ne päätuomarit on jotain niin hirveetä. Se ei ole mitenkään kiva, miten ne, oikeesti. Hankkisivat elämän. En mä nyt sitten niinku syyllistä ketään silleen mutta niinku onhan se nyt aikaa. Okei, se Venäjä-ottelu. Siinä oli epäreilut tuomarit, voitettiin silti Tsekki-ottelu. Anna mun kaikki kestää. Mene henkeen tuo kynttilä, kun tuossa on tosiaan kynttilöitä takana, mä voin näyttää. Joo, eli niin, mihin mä jäinkö? Niin tuomareihin. Ja yleensäkin jääkiekko. Mitä nyt valotus? Hetki. Joo, yleensäkin on aika silleen tyhmää kaivella tavallaan niinku vanhoja. Jos ette tiedä mitä tarkoitan, niin sitten se on vähän harmi.
Mutta siis, niin. Koska näillä mailla ei ole mitenkään hyvät valit. Niin kuin Suomella on niillä kahdella. Niin kuin päätuomarin mailla, mitä siinä oli. Ja sitten kun ne tuli vielä melkein niin kuin, ne tuli peräkkäin ne ottelut. Ei se olisi ollut sillä, että siinä olisi ollut niin kuin 2 ottelua, että Suomi olisi päässyt vaikka sinne finaaliin ja silleen niin kuin se 1 ottelu siinä ja sitten se finaaliottelu siinä. Se oikein tulee, no niin, kyllä te tajusitte. Ja mä alan kohta lopetteleen, mutta sitä ennen Oriel tekee ruumatourin. Täältä mun mökiltä. Oriel Kosiniemi. Oottakaa, mä menen parempaa. Oriel Kosiniemi kanavalla on jo 1 ruumatouri ja se on meidän kämpästä. Joten tämä mökki, alakerta. Sitten kun tulee lämpimämpi ilma, niin teen yläkerrastakin. Mutta nauttikaa. Tässä on tosiaan meidän olohuone. Tuolla mun ruumut. Tuossa on tuoli. Näyttäisin jotenkin. Tuolla on telkkari. Sitten mennään tänne. Tuossa on meidän takka. Tuolla on tommosia. Enempää en voi just nyt näyttää, koska tuolla on vanhemmat. Mutta no mä teen näin. Juu. Elikkä. Joo. Tossa on meidän tommonen. En mä nyt tiedä mikä keitin taso tuo on ja kahvin keitin ja koira yskii tuolla. Jep. Mutta yritetään saada tälle videolle 5 tykkäystä. Tiedän. Ja viikossa siis sunnuntain jälkeen kanavalle pitää tulla seuraavaan sunnuntaihin asti. Kanavalle pitää tulla ainakin 1 uusi tilaaja. Se olisi niin mahtavaa, koska niin, tai YouTube. Joo, jakakaa tätä videota, kertokaa kavereillenne. Tässä tuli pikkusen pidempi video, mutta se olisi. Moikka!